Mutta kaikkein kuumimmat tunnelmat välittyvät seuraavasta jutusta, joka on täynnä todella hengästyttäviä kuvia. Aamun tauolta lähti liikkeelle N-ryhmän johdossa Jouko Jokke Puhakka. Mutta heti kohta lähdön jälkeen onnen hengettäret hylkäsivät lähes kokonaan Joken ja kartturinsa Keksa Eerolan. Kun Jokke Puhakka saapui Ounin pohjaan, tässä oli vielä kaikki kunnossa. Mutta tässä hypyssä hänen kartanlukijansa Keksa Eerola tunsi samoin kuin Jokkekin, että jotain meni rikki. He ajoivat varovasti, mutta sitten tuli kuitenkin yllätys. Noin runsaat 10 kilometriä myöhemmin petti alatukivarresta irronnut pallonivel aika pahoin seurauksi. Tässä kameran panoroimassa kuvassa, hyvä yleisö, näette tämän erittäin nopean, lähes täyden pitkän oikean, missä täällä erikoiskoe 17 sattui vahinko legendaarisella Ounin pohjalla. Jokke Puhakka tuli Keijo Eerolan kanssa N-ryhmän Mitsubishi Lancerilla. Ja ilmeisesti silminnäkijöidenkin mukaan auton ohjauslaitteistossa joku petti. Ja se lähti tästä kyntämään tuonne vasemmalle ensimmäisen paalun luota ja sen takaa, missä on yleisöä, vasemmalle metsään katkoen paaluja puita mennessään. Ja näin sitten erittäin paha ulosajo oli Jouko Puhakalle ja Keksa Eerolalle tosiasia. Ja kuten näemme, kahdetkin jäljet menevät tuota ojaa pitkin. Erittäin läheltä on mennyt tuo yksi paalu vasemmalla, mutta toista paalua Jokke Puhakka ei ole enää pystynyt väistämään, vaan se on katkennut, valtava kivi on noussut maasta. Ja etuvasemmalla paalun jälkeen näette puun, joka on erittäin korkealta poikki. Eli auton lentokorkeus on ollut tuota luokkaa, kun se on täältä takaa tullut ja näistä kivistä lähtenyt hyppyyn ja katkonut paalut mennessään ja sitten tuo puu tuolta poikki. Ja sitten kun menemme tänne metsän puolelle, niin täällä on todella pahan näköistä jälkeä. Yleisö on todella paljon paikalla ja me siirrytään Moitsun kanssa tästä näiden kaatuneiden puiden ohi tuonne auton luokse. Niin, Jari Kallio, sinä olit tässä paikalla, kun tämä Jokke Puhakan ja Keksa Eerolan erittäin pahannäköinen ulosajo sattui. Ihan lyhyesti, mitä havaitsit, kun tuossa rupesi rytisemään? No tuossa katsottiin noita autoja ja se tuli tuolta ylhäältä, tuolta ensimmäiseltä tuolta kaukaa näkevältä tönnältä. Ja se hyppäsi siitä tuohon ihan ojan pientareille, tuli ihan ojan pientaretta tänne asti. Ja sitten tuosta vähän lähempää, niin siitä ihan suoraan pylvääseen ja korkealla hypyllä suoraan tuohon sitten tuohon. Missä auto tällä hetkellä on. Havaitsitko, oliko siinä mitään omituista noin ulkoapäin katsoen vai oliko siinä liikaa kova tilannopeus vai oliko sun mielestä jotain muuta asiassa taustalla? No vaikea sanoa, mutta se jotenkin ihmetytti, kun se tuli ihan niin kuin suoraan, että siinä ei tietenkään vauhti kova, että ei pystynytkään sillä lailla sitten kääntämään, mutta meni ihan niin kuin suoraan vaan. No sä olit tässä paikan päällä, mitenkä Puhakka ja Eerola valittelivatko kovasti vaivoja? Tuosta katseltiin, kun ja mentiin sitten ensimmäisenä, mä sinne juoksin sitten kattoon ja Puhakka siitä nousi ensin tuosta autosta ja otti muutama askeleen, tuli tuohon tielle ja rupesi selkäänsä valittelemaan ja hetken päästä sitten kartanlukija tuli sieltä ja sillä oli niin kuin naamaa ilmeisesti pientä verijälkeä siinä, että ei varmaan sen pahemmin sille. Eli auton turvalaitteet nähtävästi palasi hienosti. Kaaret näkyy olevan aika hyvät pehkeet. Kyllä. Tämmöinen siis tilanne täällä Ounin pohjassa, erittäin dramaattinen tilanne ja kova vauhti ja mahdollisesti siinä rikkoutunut ohjauslaite voi olla yksi syy tähän, mutta nämähän selviävät kaikki sitten jatkotutkimuksissa. Ikävää meininkiä Ounin pohjalla, mutta ralli jatkuu. Että tämmöistä draamaa sitten tänään täällä Suurajoissa. Onneksi Puhakka ja Eerola selvisivät tuosta voltistaan lähinnä suurella säikähdyksellä. Jokke Puhakka tosin on jäänyt tuonne sairaalaan tarkkailtavaksi yön yli, joten tsemppiä Jokke ja terveisiä täältä Laajavuoresta ja koko Suurajo yleisöltä. Miten sitten rallitiimi toimii tuollaisen ikävän onnettomuuden jälkeen? Tuohon kysymykseen vastaa Mitsubishilta Pekka Koski. Ensimmäinen tehtävä on selvittää tiimin sisäisellä tiedonvälityksellä, mitä todellisuudessa on tapahtunut, ovatko kuljettajat loukkaantuneet ja jos ovat, mahdollisesti kuinka ja mitkä ovat jatkotoimenpiteet nimenomaan järjestäjien puolelta. Kuinka nopeasti te pystytte toimimaan?
niin nopeasti kuin NMT-liikenteessä löytyy tilaa. Jyväskylän suurajathan on poikkeuksellinen kilpailu. Täällä erittäin usein tiedot saadaan ensin yleisen radion kautta. Ja silloin yleisohje on se, että kaikki NMT-liiketiimin sisällä pysähtyy, jotta saamme keskusteluyhteyden. Kuljettajat, mekaanikot allekirjoittanut. Kun tällainen onnettomuus on tapahtunut, esimerkiksi tänä aamuna, kun Jouko Puhakka Ouninpohjassa ajoi ulos, niin kenelle sen jälkeen siirtyy tiedotusvastuu tästä tapahtumasta? Yksiselitteisesti minulle. Minkä vuoksi? Missä roolissa? Siinä roolissa, että mä olen kuitenkin tämän tiimin ilmoittajalisenssin allekirjoittaja ja tiedotuksesta vastaava. Toki järjestäjillä on omat kanavansa, mutta täällä on sovittu niin, että me tiedotamme järjestäjille ja järjestäjät jakavat tietoa sitten lehdistölle. Ja yksiselitteisesti sen takia, että aina kun tapahtuu onnettomuus, on erittäin paljon ihmisiä, jotka luulevat tietäneensä, mitä tapahtuu, kertovat sitä toisen, kolmannen, ehkä neljännen käden tietoa totena, aiheuttavat levottomuutta, niin kuin tässäkin tapauksessa, aivan turhan päiten. Saavatko kuskit itse hoitaa oman keskeyttämisensä jälkeen tiedottamistoiminnan? Totta kai. Yleensä vaan on niin, että kuljettajien tunteet keskeyttämisen jälkeen ovat sitä luokkaa, että on ehkä selkeämpiä. Puhutaan yhdessä tai vain yksi henkilö puhuu. Esimerkiksi Puhakan onnettomuuden jälkeen kesti aika kauan ennen kuin virallista tietoa saatiin. Mistä se johtui? Puhakka kuljetettiin onnettomuuspaikalta järjestäjien erittäin nopean toiminnan ansiosta helikopterilla sairaalaan ja odotimme kilpailulääkäri Martti Nurmiahon ensilausuntoa, mitä on tapahtunut juuri välttääksemme turhia sekaannuksia ja hälyä. No tää on moottoriurheilua. Moottoriurheilussa on hyviä päiviä, huonoja päiviä ja joskus on vielä vähän huonompia ja tämä nyt taitaa olla niitä viimeksi mainittuja. Kilpailun ryhmä ykkönen putosi siis sananmukaisesti puusta ja kisan kärjestä.